Paperipalvelu Koskimo ja Rännäli Oy on tämmönen keski-ikäinen. Just täytettiin tänä vuonna 70 vuotta. Isoisäni aikoinaan perustanut tämän ja myydään suurille ja keskisuurille yhtiöille epäsuoria hankinnan tarvikkeita ja palveluita. Suurimpia tuoteryhmiä, toimistarvikkeet, kahviotarvikkeet, IT-tarvikkeet ja erilaiset niihin liittyvät palvelut. Fennia on tullut mulle tutuksi. Meillä on ollut molemmin puolista yhteistyötä vuosikymmenien ajan. Olen ollut siinä mukana tämän lähes 20 vuoden ajan, mitä on paperipalvelussa ollutkin. Ja meillä on johtoryhmäläisille, jotka ovat tietyn aikaa sitten tulleet meidän palvelukseen, niin heille on tämmöinen ryhmä lisäeläkevakuutus. Osa meidän palkkausjärjestelmää ja ainakin itse koen sen sillä lailla, että kun muuten on ehkä vähän huono säästämään, niin nyt kun menee osa palkasta sitten suoraan ikään kuin säästöön ja sitten sen saa käyttöön jossain vaiheessa, niin tämä on mulle ja meille sopinut oikein hyvin tämä järjestelmä. Kuukausittain saan raportin, mistä näen tuotot ja kustannukset, mitä on sieltä maksettu. Että erittäin läpinäkyvää toimintaa. Varmasti se on omaltaan ainakin yhtenä lisätekijänä siinä, että meillä on kohtalaisen pieni vaihtuvuus ollut, varsinkin sen eläkeryhmäpiirin kulmissa henkilöissä. Ja mä olen erityisen tyytyväinen siihen helppouteen, miten helppoa tämä yhteistyö on näiden vuosien varrella ollut. Erittäin mutkatonta ja sujuvaa.